Samulin kuvausta Samulin selästä. Hei, prr, et liiku. Et liiku. Tämä siellä. Timo, onko heiniä? Kuku. Tuolla on niitä kasveja. Tossa on meidän hienoja lettejä. Mä oon tehnyt yhden ton. Yhden. Minttu tanssii. Mä oon tehnyt niistä sen. Samulin korvat. Mitä te teette? Tuossa on Lea ja heinät. Ja Samuli hailee heinää. Suvi, mä laitan... Kuva mua. Hyvä Minttu, tää meni videolle. Joo. Laitetaanko joskus tää YouTubeen vielä? Tänään. Joo, mut pitää luoda käyttäjä. On Joo. kellä on. Minttu! Mä voin luoda. Joo. Mä en osaa. Me ollaan luotu yksi käyttäjä. Mut me ei osata ladata siihen niitä videoita. Ne. Mitäs nyt ladata? Sieltä pitää laittaa kirjaimet tähän. Ja sitten, oletko jo Anna. YouTubeen? Sä harjast, kun se oli kunnolla. Meidän pitää keksiä joku nimi. Samppa. Sydän. Ei kun Samuli fani. Ja sydän. Sen tyypin nimeltä. Saaks sen laittaa vähän Käyttäjäksi. eteenpäin? Ai käyttäjäksikö? Niin. Samppa. Ei, tää on just nyt sopivassa kohdassa. Lopeta sinä siellä. Kasper. Sanoitte en malta, kun te olette vaan siellä. Kukaan ei minua ottaa väliin. Voin minä tulla sinunkin selkä, jos haluat. Niin se hakkaa sua sen kovilla jaloilla. Ei se mua voi hakata, jos mä oon sisillässä. Ei mä sanoin tol. Siis mä sanoin kassulle. Vai onks kos vai kes vai näin? Kassu. Yksi tietä. Joo. Näin voi. Hei, ootappa. Minä pidän vaikka Hei näytä. Niitä ei riitä tähän puolelle. Mulla on vaatisia. Ja se kehu huomenna. Niin Suvi tossa. Anna känny. Ei sinä Sinä et liiku. Mä voin tehdä tänne isompia. Joo. Onko täällä semmonen hieno semmoset niinku tähän semmonen iso? Joo. Ois ollut järkeä. Mä voin tehdä tästä lopusta semmosen. Hei, neiti. Ei se neiti oo. Anna. Poika. Mitä? Ei. Letti. No mä annan sun. Hei. Eteenpäin. Muja autolla. Hei. Jos sä vedät nyt taaksepäin, mä... Anna peris näköjään. No niin, liiku nyt. Tuntuuko mukavaa? Noniin, vedää vaan Suvi. Eteenpäin. Raippa! Ei. No niin. Ei too. Älä nyt vielä. Pyrsä Ehkä mulle. teidän onpa helpompi siirtää jakkaraa. Niin tarvitset sä tätä? No. Ponnarssonia. Mä keksin aina kaikille hyvät nimen. Ponnarikin on Ponnarsson. Hartaa sun maha. Siinä on paljon hevosen karuja. Mulla on, kato. Ei mulla yhtään oo. Sä oot hevonen. Ihahaha. Mä oon hevonen hevosen selässä. Sä hirnyt hienosti. Ihaha. Painat, Noin 27. Noin 25-7 kiloa. No nyt Ei, välitetään älä 27. Et se on niin Pois paljon. tykkä. Toivottavasti täältä on. Miten muka? Samppalinna. Hei, Mä haluan vielä tulla semmonen lisä. Joo. Mä sit laihan varmaan... Älä tule. Kesson. En niin, mä menenkin taaksepäin. Hei, mä joudun siirtää sitä. Ehkä se on helpompi. Ehkä se olisi helpompi, että te siirrätte niitä. Niin. En minä jaksa pitää näitä. Pitää näitä. Anna ne mulle. Mä laitan ne tonne. Tää vielä on. Ei se annakaan näitä sulle. Täällä on Kato, kun mä laitan ne tonne. kuinka. Noin. Sitten tuo laitetaan nyt harjaan kiinni, Suvi. Noin. Ihan. Kato, tässä on hieno hevonen. Tyryryryryrr. Suvi. Suvi. Lea. Minttu. Ukko. Täällä on yksi kuuluisa lavuli. Ukka, eikö niin, se on tuolla noin. Lavuli. Lavuli, niin lavuli.
Lavuli, ukko Iikoni on tiellä. Ota vähän lähemmäksi se jakkara. Kuka? Niin.